Ei se kaapa. Raapinut siellä. Sekas. Poika tulee sieltä. Kuva hauvesta fileet irti. Koitetaan tehdä siitä täysin ruodotonta. Kevempi herkutella. Aloitetaan vaikka tästä pois tätä sivuevä. Se menee roskiin. Sivuruotoja, kylkiruotoja jonkun verran tallella. Tän fileen mä oon poistanut tietty tuolta veneessä. Nyt on jo osa lähtenytkin näistä kylkiruodoista pois. Täällä on tosi paljon ruotoja. Poistetaan tota myöten tommonen kiva pieni kolmiopala. Tuossa on linja jossakin menee. Tästä voi ottaa talteen kyllä. Tämmösen pienen niinku fileen sanotaan näin. Eli ihan syöntijuttua. Menee sinne. Sitten tästä linjaa pitkin lähdetään leikkaamaan, niin päästään eroon niistä inhottavista vihneistä. Kalapiikki, jos kova sana. Toi menee pois. Käännetään ympäri. Tää file on, mä oon leikannut sen silleen, että se on peräuken kohdalta suurin piirtein pantu poikki. Täällä on lisää ruotoja. Tätä mä lähden koittamaan, missä kohtaa ne loppuu. Tuolla vielä vähän tuntuu. Vieläkin tuntuu. Mennään vielä eteenpäin. Nyt loppu. Nyt pitäisi saada nahka pois tästä. Kalapiikki kyllä helpottaisi elämää suunnattomasti. Minkäs näköinen fileestä tuli? Joo, ihan ehkä kohtuu siisti. Ja aika kohtuu filet tuli tästä, etten sanoisi.
Nyt tätä olisi vaan pitänyt rupea kokkaamaan, eli tähän tulee ihan loistava juttu, kun tämän tekee kananmunamaito, sekoittaa keskenään, korppujauhoa, valkopippuri, tilli, suolaa kohtuudella, eikä paista ylikypsäksi. Tää on varmasti ihan ok juttu. Tästä jatketaan.